Me Lockheed Martinilla olemme suorittamassa tehtävää. Sinun tehtävääsi, jossa vaakalaudalla ovat ihmishenget, tai tulevaisuutemme, jossa valjastetaan uusia energialähteitä tai paljastetaan vihollisen sijainti. Olimme sitten taistelun etulinjassa, merellä, ilmassa, kyberavaruudessa, ulkoavaruudessa tai tieteellisen tutkimuksen kärjessä. Sinun tehtäväsi on meille aina tärkeä. Kun miljoonat ihmiset luottavat sinuun, sinä voit luottaa meihin. Rakennamme mahdottoman, keksimme käsittämättömän. Löydämme uusia tapoja saavuttaa päämäärää. Ja annamme sinulle työkalut, joiden avulla saat tehtäväsi suoritettua. Luomme uutta ja ratkaisemme jokaisen ongelman nopeasti ja luotettavasti. Koska tiedämme, että tärkeitä tehtäviä ei lykätä huomiseen. Niitä ei saada maaliin toivoen parasta. Ne hoidetaan. Niin, että pääset perille, saat haettua tarvittavan ja voit palata turvallisesti kotiin. Jokainen tehtävä on elintärkeä. Sekä sinulle että meille.